No niin, Ironcolmia vastaan oltiin viimeksi menossa. En päässyt striimaamaan, mutta tänään se onnistui kuitenkin. Niin katsotaan nyt, tässä ei ole tullut yhtään nukuttua viime yönä, joten niin kuin, saattaa tulla mielenkiintoisia taktiikoita. Kiitos seuraamisesta tosiaan. No niin, eli jos kokeillaan ilman kilpeä, mitä on nyt viime pelissä potkittiin alas tuota noin niin tornin katolta aika kympillä. Joten niinku, no, jännää. Katsotaan miten äijälle käy. Keskuksi on vaan 5, mutta saan nähdä toimiiko toi. Tarvittaisiko niitä enempää täytään sinne päin. Sinne meni jotain. Kuvittelin dodgettaneeni, no joo. Se oli nopee. Olisiko pitänyt päästää se vähän niinku lähemmäs tosiaan. Mä en oikeastaan haluan välttämättä lukittautua tohon niinku, koska toi kameran kuvakulma on vähän epämiellyttävä. Rollas taaksepäin yhdessä vaiheessa, mä kuvittelin, että se rollaa eteenpäin. Täytyy olla aika täyskontrolli kuitenkin tosta jatkuvasta. Joo. Katsotaan. Saattaa mennä vielä niinku niin sanotusti totutteluun tää kerta. Siellä se möllöttää.
päässyt karkuun. Ei sentään lentänyt pois kentältä. Olipas toi nyt reilu. Takkeroinen niitin. Tää sattuu, ouch. Joo, nyt meni ihan kohtuullisen hyvin. Sain sen stakkeroitumaan hakkaamalla samaan jalkaan, niin siinä niinku... Nyt oli tekemisen meininkiä, sanotaan nyt niin päin. Seinästä läpi. Ei mennyt ihan niin hyvin tosiaan. Mä yritin aloittaa taistelun tuossa noin. Vähän alussa, mutta ei se oikein onnistunut.
melkein jäänyt lennetään. Auts. Melkein lensin ulos. Vaihdetaan taistelupaikkaa. Joo, ei selkeä. Kiitos. En saanut tarpeeksi täysittymässä. Siinä alussa oli kyllä ihan taistelu, missä oli jotain ideaakin, mutta nyt ei ole. Päässyt tuosta jalkojen. Törmäsin jalkaan itse asiassa. Joo. En tiedä miten toi ei osu. Kamas. Huomasin vaan, että oli huono taktiikka äsken. No yritäs nyt päästä pois siitä, noin. Mä olin mielestäni kyllä menossa jo ohi tosta noin. Ja nyt kuolti. Mä olin kyllä menossa sen jalkojen välistä ohi kun siinä vaiheessa kun se ottaa, mutta ehkä se sai jostain hameesta kiinni tai jotain sinne päin.
kaveri päätti ottaa vähän etäisyyttä. Rollasin liian pitkälle. Ei varmaan siinä vaiheessa, jos haluaa pysyä takana, niin ei kannata rollailla. Meetings. Joo, mitään chattia kyllä tuossa taistelussa ei saisi katsoa sitä. Ja sulla on niinku 100% keskittyminen siitä, siihen mitä tekee. Mun on flow-ilmiö. Flow-tila. Tää tuo lisää vähän damage-altuuttia tää kahdella kädellä viildaaminen, joten se on ihan hyvä idea. Jaha, otit sitten mut kiinni. Paiskasit mut sitten siihen. Ouch. Todi kyllä täys tapaturma. Thank you.
rullasin eteen. Aika hyvät liikkeet kyllä. Iso poika. Okei, se suuttui ihan oikeesti. Päässyt pakoon. Se taitaa heittää, mutta ei se sentään heittänyt ulos kentältä. Ei. Nyt sattu. Ei, aika pitkälle päästiin. Ei ollut niinku huono. Huono yhtään toi yritys. Me alkoi tila loppuun joissain vaiheessa. Jos suuttuja alkaa ampua sarjatulta, niin ei saa olla vaan tiellä. Meni aika hyvin. Olen vähän tyytyväinen siihen, että niinku edistystä tapahtuu. Et kaikista typerimpiä ne bossit, jossa ei tunnu vaan mitään edistystä tapahtua.
Aha, sä olit mut kiinni. Toille kuulee ehtään kiva tempo. Melkein. Kaaduit sitten alas. Ring of Light. Noniin. En uskonut, että se menee ihan noinkin helposti, mutta meni kuitenkin. Noniin. Jaha. Hei, mitä ihmettä. Irti minusta. Onko se lepakot vie mut johonkin? Oliko se niitten kaveri? Okei, kun meitä näkyy aloja. Anor Londo, Gorgeous Viewhead. Täytyy myöntää, kyllä. Katsotaas nyt. Isomiakka sivumiakaksi. Tää on kyllä kans Londo, eli tää on ylempin Londo ilmeisesti. Sitten. Tätä nyt pääsee pois sitten. Varmaan portata mekin. $50,000. Aika hyvin kyllä. Aha, täällä on tämmösiä. Voi ku kiva. Isoja poikia noin. Mitäs siinä irvistelet? Aha. Te ootte oikeesti taksipalvelu.
se ei ollut teidän kaveri, te ette tykännyt sitä laisinkaan. Jaa, nythän mä käytän hukasi. Tää on taksipalvelu. Olemme täällä takaisin. Tuo on kuollut tossa. Ei ole respannut. Niin, sitä vaan, että vois vähän tasoja nostella tässä näin, niin kun lähtee niin kun kuolemaan ja kaamaan noin kaikki sielut. Talous on ollut vähän kuralla viime aikoina, niin en välttämättä viittis niin kun heti heittää tuota kasaa pisteitä. Tuota kasaa sieluja pois. Ainakin jos tuon tuon tommosia isoja tyyppejä. Texapillihän tää on kuitenkin. Niin kyllä mä totta kai pistän niinku sitten niinku Dexaan niin. Alkaa muuten nousta ihan kohtuullisesti tuo vahinkokin. Raitti pöpöni. Kuulkaas, kerrankin ei ollut susi ikävä peli, niin tähän on itse asiassa hyvä lopettaa tämä peli tällä kertaa tähän näin niin positiivisiin merkkeihin, mikä on tosi harvinaista tämän pelin suhteen, mutta joo, välillä ehkä se niin kuin aurinko välillä paistaa sinne niin kuin, risukasaan. Mutta joo, illalla jotain muuta sitten pelataan, vaikka Stalkeria sitäkään ei ole hetkeen tullut pelattua. Joten niin kun, striimi päättyy tästä tähän tänne. Kiitos seuraamisesta.